Tervetuloa Keskiaika-kanavalle. Olemme tänään nyt sitten saapuneet tänne Euran Mannilan kylään ja Euran muinaisaikaan tapahtumaan. Ja tässä tämmöistä pientä sadetta pitelemme ja fiilistelemme myös sitten samalla tässä seuralaisten kesken ja herätellään myös samalla vähän tunnelmia ja ajatuksia ylipäätänsä tästä harrastuksesta ja miksei myös tästä markkinatapahtumasta, mutta meillä on täällä nyt Harri löytyy täältä ja Olli löytyy täältä ja siellä täällä Heli ja sitten on Marikin sitten vielä. Ja meitä on tässä nyt joka vanhempia harrastajia, mutta sitten on tämmöisiä harrastamiseen tutustujia sitten myös samalla. Ja sitten meillä on tämmöinen innokas koirakin vielä mukana. Mutta aloitetaanko Heli vaikka sinusta, niin miten sinun tiesi vei tähän harrastamisen pariin? No varmaan vähän käsitöiden kautta ja sitten sen kautta, että törmäsin teihin siellä Salt Weekissä silloin aikoinansa. Paljonko siitä on sitten vuosia? Se oli 2015, kun on oltu siellä. Sittenhän me oltiin seuraavana vuonna siellä Artun kanssa leirillä. 2015? Niin on. Siitä nyt muutama vuosi sitten vierähtänyt jo sillä lailla. Että. Ja ikäs siinä mukava tapahtuma, niin sen sitten imasee mukaansa. Mm. Ja. Me oltiin oltu siellä 3 kertaa niin kuin turisteina sitä ennen ja niin kuin aina 3 päivää kierrettiin niitä markkinoita. Joo, niin ja sitten. Mutta onko se just näin, että tulee se tavallaan se uskallus sitten ja niin kuin lähtee sitten mukaan vai tahtotila? Kumpaa se on? Onko se molempia? Se on vähän niin kuin molempia, joo. Kyllä siinä aika paljon sai uurastaa, kun noi leirivarusteet ja vaatteet siinä talven aikana teki, mutta me onnistuttiin siinä. Se on hyvä, se on hyvä. No sitten tässä on. Meillä on Mari tässä näin. Mites Marin tie tänne harrastamisen ytimeen on kulkenut? Aviomiehen kauttahan no, se on sitten niin, kulkenut. Niin, sitten ollaan yhdessä ollaan saatu harrastella ja touhuta ja elää sitten näitä viikonloppuja harrastusten parissa. Sitten meillä on tässä tosiaan Olli. Olli löytyy ja miltä Ollista vaikuttaa tämmöinen toiminta? No, eihän tämä yhtään pöllömmältä vaikuta. Eksyin tänne sitten taas Marin kautta. No niin. Ja rumpuja hakkaamisen kautta. Niin, joo, täytyy kai vähän musiikkia olla aina tapahtumissa, niin rumpu on mitä ominaisempi. Ja meillä on Harri täällä. Mites Harrin päivään kuuluu ja mites Harri on tähän harrastamisen äärelle oikein johkautunut? No, se taisi lähteä siitä, kun oltiin Aallo Turkan Juuse rakennuskurssilla aikoinaan molemmat. Ja, niin. Ja siellä tutustuttiin vähän toisiimme ja puhasteltiin kaiken näköistä ja vähän tutustuttiin miekkailun saloihin. Joo, totta kai. Joo. Sitten lähdettiin Hämeenlinnaan ja se oli oikeastaan varmaan semmoinen aika iso avaintekijä. Ja tässä kyseisessä leirissä tarvittiin käydä vielä ennen Hämeenlinnaa. Juke, sinä ja minä. Oltiin itse asiassa täällä. Niin. Niin tämä onkin sikäli tietysti, kun tämä on tämmöinen aika historianpohjainenkin asia. Mä muistan, onko se nyt ollut 2008 vai 2009. Todellisesti se on ollut sitten 2009. 2010 silloin, kun ollaan oltu sitten. Ollaan oltu sillä liikenteessä. Joo. Eli siitä on ollut jokunen vuosi vierähtänyt näistä ajoista. Ja kyllä, juu, itselläkin on ollut niin kuin markkinapaikkana. Tämä Euran muinaistapahtuma on ollut sellainen kimmoke. Ja täällä oli jo vanhoja harrastajia ja me oltiin silloin vasta uusia harrastajia. Muistelisin, että silloin olisi ollut tämmöinen harmaa sudet Helsingin suunnasta, niin harmaa sudet oli täällä ainakin silloin. Että se on. Mut siitähän se näkee sitten, että kun vähän vakoilee, että millä lailla toiset tekee ja uskaltautuu sitten vaan lähteä mukaan. Joo, niistä touhusta se sitten lähti. No mites, jos vaikka nyt Heliltä kysyisin, että mitä tämä harrastaminen on nyt antanut? No tämä on vähän niin kuin tällaista muinaisaika karavaani hommaa, että kesän loman vietto hetkiä, viikonloppuja ja sitten tietenkin kasapäin todella hyviä uusia ystäviä. Niin, kyllä se näin on, joo.
Kyllä iso tekijä on kyllä niin kuin ihmiset. Ihmisethän tämän kaiken sitten tietysti niin kuin sitten saa aikaan, että se on kyllä näin, että täällä on niin kuin vähän jokaiselle jotakin. Kaikki saa tehdä justiin olla semmoisia kuin ne on. Niin. Se on tärkeä juttu. No, se on kyllä näin, että ei tämä niin tiukka piposta ja sellaista toimintaa olekaan, että pikkuhiljaa tämä sitten ja ikään kuin varusteiden lisääntymisen myötä ja muuta tämmöistä sitten ja ihmiset tulee tutuksi ja näin, niin kasvaa sitten pikkuhiljaa harrastaminen. No miten Harrilla, miten oot liikunut perheen kanssa tapahtumissa, miten se homma toimii? No sanotaan, että tässä populaatiossa, mitä tässä liikkuu, niin täällä liikkuu vauvasta vaariin väki. Ja myös teini-ikäiset ihmiset viihtyy täällä mukaan, mikä on erittäin erikoinen ilmiö. En tiedä kauheasti montaa toista harrastusta, missä teini-ikäiset tulkisivat vanhempien mukaan vapaaehtoisesti. Että jotain taikaa tässä ilmapiirissä on. Sitten kuitenkin, joo, kyllä näin on. Kyllä näin on. Joo. Ja kyllä itsekin ajattelee, niin mikäs sen upeampaa. Tässä touhuskellaan, tehdään vähän näytöksiä ja ehkä esitelmöidään ihmisille pitkin päivää toimintaa ja sitten illalla mennään saunomaan ja ehkä pidetään joku hyvät syömingit siinä, niin aivan upeatahan tämä niin kuin siinäkin mielessä. Että. No mitäs, onko tässä mielestänne nyt, ihan saatte vapaasti nyt kumpi vaan vastata tai kaikki, niin mutta niin kuin, mitä koette niin tämän, niin kuin, nyt sanotaanko harrastamisen niin kuin raskaampana tekijänä tai tämmöisenä, niin kuin, ei ehkä varjopuolena, mutta raskaampana tekijänä kuitenkin? Ja tietysti välinen huolto on aina kova setti. Niin kuin leirin jälkeen, että tämä on nautiskelu, kun täällä on leiri pystyssä. Ja leiripystytys ja leiripurku. Ja sitten on vielä sen jälkeen yleensä se jälkihuolto. Telttojen kuivatukset ja vaatteiden korjailut ja mitä milloinkin. Niin se on niin kuin, että se ei jää se, niin kuin siihen, että nyt se, okei. Joo, että niin. Tämä on vaan se juhlahetki, niin, kun ollaan täällä. Ja toisaalta se kaikki tekee sen eteen töitä vapaa-ajalla. Että tämä on se juhlahetki. Kyllä, juu. Ja tämän kaikki koittaa tuoda parhaimpas käsityötaidonäytteessä, vaatteissa, aivan. Huonekalujessa, telttojessa, mikä sitten sattuu olemaan se osaamisalue. Niin se on niinku mun mielestä tämä harrastuksen suola, että kaikki koittaa näyttää parhaimpas osaamisalueessa. Joo. Ja tasoja on erityyppisiä. On toki. Niin, ja täällä pystyy vaihtamaan tietoja sitten vähän. Ai joo, sä teit tolla vaivalla. No, toi olikin hyvä idea. Saa uudeltua ja kyseltyä. Mutta sama homma, se pakkaaminen ja purkaminen, se on ehdottomasti. Se on kyllä. Niin, semmoisen, kun saisi kipattua jotenkin. Tämä olisikin liian helppoa. Niin. Mutta se on vähän sellainen asia tietysti, kun nyt useampia päiviä nyt tässä istuskellaan. Ja sitten tietysti nyt tällä hetkellä meillä on tämä vesisade tässä tämmöisenä ilmiönä. Näiden kaikkien asioiden kanssa täytyy tulla toimeen ja niitä täytyy vähän funtsia. Ettei tämä ei menisi semmoiseksi niin kuin kärvistelyksi siinä vaiheessa, että okei, nyt sataa, no me ollaan siihen jollakin tavalla varauduttu. Teltat pitää vettä, jos ne pitää, yleensä ne pitää. Ja vaatteet vähän kastuu. Vaatteet kastuu, eli siinä tapauksessa sitten niin kuin vaihtovaatteita. Sauna. Sauna, totta kai, joo, sauna, joo. Helpottaa tätä elämistä. Pöytäryhmät täällä, arkkujen päällä, istutaan penkkien päällä. Nämä on mukavia, ei tarvi maassa istua ja tämmöisiä. Että. Kyllä. Tämä oli tämmöinen pieni aloitus nyt tähän leirin ensimmäisen tähän lauantain päivään ja tämmöinen pieni rupattelutuokio. Ja varmasti tässä jossakin välissä aina tulee tämmöisiä pieniä rupattelupätkiä nyt täältä leiriltä sitten lisää ja ajatuksia. Ajatuksia eri harrastajien tiimoilta ja katsotaan, jos saadaan vielä jotakin leirivarusteesittelyitä, telttaesittelyitä. Meillä on nyt kuitenkin nyt tällä hetkellä täällä on erilaisia telttoja, aikakautisia telttoja. Ja voidaan vähän nyt käydä jossakin kohtaa sitten myös katsastamasta semmosia, mutta ei mitään, ostetaan vaikka malja ja otetaan
ilo irti tästä hetkestä ja tulevista hetkistä sitten tämä leirin tiimoilta. Ei muuta kuin skoo. Ja kiitoksia nyt tässä hetkessä nyt kaikille katselijoille. Palaamme taas asialle.